Ole valmis. Ja. Martti, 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 Martikkeisen, kyynekylmä, hyvä peal, kyynekylmä, varvatillis, Martti. Tanssi, Martikkeinen, hyppää, hyppää, Martti, Martti. Osa panit tähele, että mä ütlesin sulle enemmän, että selle sõna Martti juures sa võid ka kaasa võtta. Ei panna tähele. Laksuta veel tagasi. Kõrvad on tooli alla. Laksuta kaasa viia Martti, Martti, jah. Nyt tuleb juba viimane sai. Martikkeinen.